40 vuotta sitten ajattelin, että tässä se elämän tärkein vaihe nyt on. Mutta oikeasti mä silloin vasta rakensin mun elämää. Nyt elän mun elämää täysillä ja olen vapaampi kuin koskaan. Elämä ei ole parempaa tai huonompaa kuin nuorena. Se on erinomaista, koska mä oon ihan itse tehnyt siitä semmoista. Onneksi enää ei ajatella, että tietyssä iässä pitää olla tietyllä tavalla. Miksei vaan voida olla ihmisiä eri iässä ja sillä siisti. Tää on justiin minä. Tällä hetkellä musta tuntuu, että mä voisin elää loputtomiin. Kun elämä vaan on niin mahdottoman kivaa. ET. Hyvällä elämällä ei ole ikärajaa.